Se on Ville tässä, moi! Me Antin kanssa päivällä mainostettiin teille Microsoftin uutuutta, eli Microsoft Teamsia. Me on päivä leikitty sen kanssa, tutkittu sitä vähän, että kuinka mielenkiintoinen tuttavuus se on, mitä kaikkea sen kanssa voidaan tehdä, mihin kaikkeen se soveltuu ja ennen kaikkea sitä, mitä sillä on odotettavissa sen jälkeen, kun se tammikuussa, tai ei tammikuussa, mutta vuoden 2017 alussa tulee julki. Me ajateltiin, että olisi ihan kiva näyttää teille. Katsotaan vähän yhdessä, että minkä näköinen tuote se on, mitä kaikkea sillä voi tehdä. Joten hypätään koneelle, katsotaan, että mihin kaikkeen se tällä hetkellä taipuu, mitä mielenkiintoisia juttuja sieltä me löydettiin ja ennen kaikkea, mihin me ajateltiin sitä jatkossa käyttää. Eli tosiaan sen jälkeen, kun me ollaan sellaisessa tilanteessa, että se ylläpitäjä on meille sen sitten aktivoinut, eli ollaan päästy sinne portal.office.com-osoitteeseen. Meille on tässä meidän ympäristössä ylläpitäjän toimesta otettu käyttöön se Microsoft Teams esiversio, niin sen jälkeen seuraavaksi sinne haluaisi sitten mielellään siirtyä niin, että klikkaisi sitä kuvaketta tässä vohvelissa. Jos katsotaan Microsoftin videoita, niin sen pitäisikin onnistua, mutta jostain syystä ainakaan missään näistä ympäristöistä, mitä me käytetään, niin se ei ole mahdollista. Eli vaikka se on aktivoitu, niin ainakaan 12 tunnin aikana se kuvake ei ole ilmestynyt vielä lainkaan tähän sovelluslistaan, eikä se löydy täältä App Launcheristakaan, ei vaan yksinkertaisesti näy sellaista kuvaketta, joka siellä pitäisi olla. Hätä ei ole tämän näköinen. Nimittäin me päästään aika näppärästi tästä eteenpäin. Kun ollaan kirjauduttu sisään, niin mennäänpä osoitteeseen teams.microsoft.com. Eli mennään ton näköiseen osoitteeseen selaimessa, uusi välilehti auki, ihan näppärää tai samassa välilehdessä. Toi osoite selaimeen, painetaan enteriä ja sitten pitäisi tapahtua juttuja. Ja niin kuin näkyy, niin tapahtuukin. Se lähtee lataamaan meille sieltä sitä Teamsia. Jos siellä on joku käynyt jo organisaatiosta vilkaisemassa, niin on tämän näköinen ruutu, mihin silloin päädytään. Jos siellä ei ole kukaan käynyt katsomassa, niin silloin se tarjoaa sellaista ihan automaattista luontia, jolla se ryhmä voidaan tehdä. Ei haittaa, ryhmän luonti onnistuu myös totta kai tästä. Ryhmän luonti onnistuu tosiaan tästä. Voidaan näppärästi painaa täältä alareunasta. Sieltä löytyy suoraan nappi, jossa lukee Luo tiimi. Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista, on se, että mikä aika äkkiä selvisi, että tämä tiimin luominen tekee taustalla monennäköisiä juttuja, perustaa meille muun muassa Office 365 Groupsin, jota jatkossa sitten käytetään tiettyjen juttujen kotina. Samalla tavalla tämä tiimin perustaminen tekee myös muita juttuja, siellä se luo meille vähän keskustelualuetta, kaiken näköistä muuta mielenkiintoista. Mutta mennään eteenpäin. Katsotaan, että miltä sellainen tiimi sitten näyttää, mitä toimintoja meillä ensimmäisessä vaiheessa siihen on tarjolla. Mielenkiintoinen yksityiskohta löytyy toki tästä alhaalta, ennen kuin lähdetään sitä tiimiä tekemään, niin meillä on mahdollisuus luoda nykyisestä Office 365-ryhmästä meille tällainen Microsoft Teams, eli tuoda ne Teams-toiminnot nykyiseen Office 365-ryhmään. Eli ei periaatteessa haittaa, jos nyt lähtee Groupsella liikkeelle, tämän mukaan jatkossa pitäisi onnistua se, että saa ne Teams-toiminnot siihen sitten päälle. Mutta me tehdään ihan uutta, lähdetään tekemään ihan uutta tiimiä ja tämän tiimin nimi on totta kai Pilvisaarnaajat, eli lähdetään tekemään tälle meidän jutulle sitten omaa tiimisivua katsomaan, mitä me sinne saadaan. Aloitetaan siitä, että annetaan sille tiimille nimi. Voitaisiin antaa kuvaus, jotta muutkin tietää, mistä tiimistä on kyse. Ei anneta nyt tässä tapauksessa. Klikataan seuraava. Sen jälkeen se hetken siinä miettii ja pyörittelee ja kysyy meiltä, että ketä jäseniä me haluttaisiin siihen meidän tiimiin lisätä. Laitetaan vaikka Kalle kouluttaja täältä sitten meidän ympäristöstä kyytiin, niin ei tarvitse siellä tiimissä sitten yksinään leikkiä, että saadaan sinne sitten muitakin mukaan, päästään katsomaan, että mitä yhteistoimintoja sieltä löytyy. Eli otetaan Kalle kouluttaja kyytiin. Se olisi sen siitä hakenutkin, mutta täällä näyttää olevan nyt sitten sen verran hidas verkko, että ei anneta se häiritä. Se tulee siitä kyllä näppärästi automaattisesti. Lisätään Kalle, jonka jälkeen me voidaan vielä vaikuttaa siihen, että tuleeko Kallesta jäsen, tuleeko Kallesta omistaja. Tuttu juttu kaikille, jotka on Groupsien kanssa pelannut. Kalle tulee jäsenenä, sen jälkeen klikataan valmis ja saadaan tiimi käyntiin. Ja nyt näyttääkin vähän erilaiselta. Tämän tunnistaa tietyllä tavalla, että on samannimisiä elementtejä kuin Groupsissa, mutta onpa pikkasen erinäköisenä meille tehty, tarjottu se juttu tähän.
Ihan selvästi yleistoiminnot on siinä helposti tarjolla, voitaisiin lisätä henkilöitä, voitaisiin luoda niitä kanavia. Mikäs ihme se kanava mahtaa olla? Käydään kurkkaamassa. Kun me lisätään uutta kanavaa, niin meidän pitää antaa kanavalle nimi. Pistetään tuohon vaikka, että meidän kanavan nimi tässä tiimissä voisi olla tapahtumat. Sen jälkeen sanotaan, että lisää, jonka jälkeen näyttää siltä, että tänne vasempaan reunaan tämän meidän äsken luodun tiimin alle rupesi tulemaan sitten uusi alikohta. Ja näemme siellä on yleinen valmiina, eli sinne voi sitten sitä asioita alkaa jo tekemään, käymään keskusteluja, alkaa käyttämään niitä tiedostoja, tekemään niitä muistiinpanoja. Ei mitään, näitä nämä pystyy tänne luomaan ihan niin paljon kuin haluaa. Niitä saa tänne tehtyä lisää nämä todellakin näppärästi, todella helposti. On aivan varmasti loistava ominaisuus, kun lähdetään tiimin tekemistä jaottelemaan, lähdetään miettimään, että minkälaisia juttuja meillä siellä tiimissä tehdään. Löytyy ihan varmasti käyttötarkoituksia. Se, että mitä meiltä sitten tällaisesta tiimin alle luodusta kanavasta löytyy, niin meiltä näyttää löytyvän totta kai keskustelu. Eli voidaan lähteä käymään keskustelua, esittämään kysymyksiä. Eli on tällainen tosi mielenkiintoinen keskustelutoiminnallisuus. Eli voidaan nämä tosi monipuolisesti vastata, tehdä uusia keskusteluja, saadaan nämä lisättyä hymiöitä, emotikoneita ja kaikkea muuta mielenkiintoista, että onpa monennäköistä mielenkiintoista juttua, mitä tästä tulee. On aivan varmasti vahva, kun saadaan siihen keskusteluun pääsy sitten joka paikasta monella tavalla. On peukutusta, on suosikiksi laittamista. Tosi mielenkiintoinen juttu. Näyttäisi olevan myös videonappi, eli voitaisiin tämän meidän ryhmän, tämän meidän tiimin jäsenten kesken aloittaa videoneuvottelu yhdestä napista. Aika mielenkiintoinen ominaisuus, ei demota sitä teille nyt, näytetään sitä myöhemmissä videoissa, mutta testattiin sitä äkkiseltään ja on muuten tosi mielenkiintoinen kokemus. Ottaa videon kyytiin, voidaan pikaviestittää ja yhdestä napista jakaa koko ruutu. Eli tuotu periaatteessa ne ominaisuudet, mitä Skype for Businessissa on aina ollut, niin valittu niistä tärkeimmät, tuotu ne yhden napin taakse ja johan onkin näppärästi toimiva. Eli mielenkiintoinen nähdä, mitä kaikkia sovellutuksia sen päälle löytyy. Meiltä löytyy täältä ne tiedostot. Sinne voidaan ihan siltä omalta koneelta laittaa tästä esimerkiksi tiedostoja sitten menemään, ladata niitä matkaa. Ne ilmestyy sen jälkeen tähän kyseiseen kanavaan, tähän tiimin alle luotuun kanavaan. Se on siellä näppärästi käytettävissä. On totta kai meillä käytössä tiedoston katselu, löytyy ne kaikki jutut, mitä siihen liittyy. Löytyy online-versiot Office-sovelluksista. Se, mikä on mielenkiintoista, niin tiedostajien yhteydessä on mahdollisuus käydä myös keskustelua. Aika mielenkiintoinen juttu. Taas löytyy paljon näppäriä käyttötapauksia, mihin tätä voidaan hyödyntää. Ja mikä hienointa, myös tästä voidaan nopeasti avata sitä kokousta koko tiimin kesken. Eli äärettömän monipuolisesti löytyy toiminnot jo nyt eri paikoista. Mutta ei lähdetä muokkaamaan sielläkään nyt mitään. Katsotaan, mitä muuta meille täältä löytyy. Näyttäisi löytyvän muistiinpanot. Ja muistiinpanot totta kai OneNoten päällä. Ja ihan selvästi pystytään tekemään tiimin muistiinpanoja tuonne yleisen alle ja jokaiselle kanavalle omia muistiinpanoja. Taas äärettömän hyödyllinen ominaisuus ja onhan se aika mukavasti tuosta yksinkertaistetusta ulkoasusta saatavilla ja tehtävissä. Ei ollenkaan huonon näköinen juttu. Muuta, mitä äkkiseltään löytyy ja tulee mieleen, niin plussasta päästään toivottavasti lisäilemään uusia juttuja. Niinhän se onkin. Voidaan nämä lisäillä suoraan Excel-sovellusta, PowerPointia, Wordia. SharePointista voidaan ihan selvästi upottaa tiedostoja tai hakea helposti SharePointin tiedostoja kyytiin. Ja kappas vaan, löytyyhän täältä tiimeille nämä myös se planneri. Voidaan sen kanssa lähteä tekemään niitä työsuunnitelmia, katsomaan, että minkä tyyppistä juttua siellä sitten onkaan. Tämä oli ihan mielenkiintoinen. Tämä on nimittäin yksi juttu, mitä meillä on odotettu koko kuuta nousevaa. Sitä, että tuosta plannerista tulee sellainen työkalu, että sitä voi tiimit tosi tehokkaasti hyödyntää tekemisessä. Pistetään tuohon tapahtumaksi vaikka pilvikiertue ja sanotaan tallena tai sanotaan, että suunnitelmaksi. Aikaisemminhan plannerissa oli se rajoite, että yhteen Office 365 Groupsiin, joka sinne plannerin taustalle aina perustuu, niin sinne pystyttiin perustamaan vain yksi kappale suunnitelmia.
Tässä sitä rajoitetta ei näyttänyt enää olevan. Näitä nimittäin pystyi tänne tekemään ihan niin paljon kuin haluaa. Joka kanavalle pystyi tekemään omia suunnitelmiaan sitten tänne taustalle. Ihan järjettömän paljon odotettu ominaisuus tulee aivan varmasti helpottamaan sitä työskentelyä. Ja kuinka ollakaan, myös näissä pysty käymään sitä keskustelua. Tämä toiminnallisuus ei kuitenkaan ihan ollut niin valmis kuin me olisi odotettu. Nimittäin kun me tätä tässä testailtiin ja sen kanssa pelattiin, niin täällä oli nappi, josta pääsi siirtymään sinne Planner-sivustolle. Jostain syystä näihin kanaviin tehdyt suunnitelmat ei näkynyt siellä Plannerin päässä vielä lainkaan. Eli aivan varmasti sekin on jossakin kohtaa tulossa, pääsee siellä sitten aikatauluttamaan, katsomaan niitä juttuja, vähän eri kulmasta ajamaan sitä yksinkertaista graafista raporttia sieltä. Sellaisia täällä ei ainakaan toistaiseksi meidän ympäristössä toiminut, mutta veikkaisin, että varmasti on tulossa. Eli tosi mielenkiintoinen tuttavuus, suosittelen vahvasti, tutustukaa, ihan selvästi juttu, mistä on merkittävä kilpailija tulossa esimerkiksi Slackille. Eli siinä kohtaa, kun ominaisuudet on käytössä, niin mielenkiintoinen nähdä, miten se vaakakuppi kääntyy, kumpi on parempi ja ennen kaikkea se, että mitä kaikkea tällä voi jatkossa tehdä. Tämä on nopea raapasu siihen, että mitä kaikkea täältä löytyy. Näitä esimerkiksi tiimejä mulla voisi olla täällä useita, ne tulisi näppärästi tuohon vasemman reunan rakenteeseen silloin. Yhden jutun tästä kohtaa mä haluan teille kuitenkin vielä näyttää, ja se on se, että näihin kanaviin löytyy yhdistimiä, englanniksi connectors, eli voidaan liittää ulkopuolista dataa suoraan näihin tiimeihin. Ja tämä oli sellainen, mikä pääsi meidät aika vahvasti tietyllä tavalla yllättämään. Täällä on nimittäin jo ihan hirveä määrä näitä yhdistimiä valmiina. Eli saadaan esimerkiksi Trellosta, Twitteristä, RSSstä ja vaikka mistä, oli Salesforcea, oli GitHubia, vaikka mitä palvelua, Dynamics 365, Zendeskia, mistä me saadaan tuotua dataa suoraan sinne meidän tiimiin, suoraan sinne meidän kanavaan. Ja tämä on mielenkiintoista. Silloin sulla on yksi paikka, josta sä pystyt katsomaan sitä kaikkea dataa, ja kun on tarve porautua syvemmälle, niin sä hyppäät sinne palveluun. On tosi mielenkiintoinen juttu. Mutta joo, se on oikeastaan pähkinänkuoressa, miltä ne tiimit näyttää. Paras käsitys tulee siitä, kun käytte itse kokeilee, käytte vähän harjoittelee ja katsoo, että miten tämä systeemi toimii, mitä täällä palvelussa voidaan tehdä. Totta kai voi dokkareita ja muita niin katsella tosi näppärästi monesta paikasta. Löytyi tiimin aikataulutetut kokoukset, voitaisiin niitä ajoittaa täältä tosi näppärästi. Sehän on silloin käytännössä Skype, mikä siellä taustalla juttelee, vaikka mitä monenmoista. Mutta me jätetään tuleviinkin videoihin jotain. Mutta selainkokemuksen lisäksi tämä kaipailee meille, tai ei kaipaile, vaan koko ajan tarjoilee meille täällä ylhäällä, että haluatko vielä lisää nopeutta ja tehokkaampaa yhteistyötä? Tästä olisi työpöytäsovellus tarjolla. Ja me itse asiassa kokeiltiin sitäkin. Totta kai, kaikkeahan täytyy tässä kokeilla, kun niitä uutuuksia tulee ja kurkataan nopeasti, miltä se näyttää. Tällä hetkellä esimerkiksi se videoneuvottelutoiminnallisuus edellyttää tämän työpöytäsovelluksen asentamista. Se ei toimi muuten. Sovellus on ladattu, ei muuta kuin pistetään kirjautuen sisään sillä meidän 365-tunnuksella. Päästään sinne sitten mukaan ja kyytiin. Eli tiimit, kun siitä sitten käynnistyy, saadaan se sovellus päälle, niin ihan samaltahan se näyttää kuin se selainkokemus. Ei siinä hirveästi mitään eroa, mutta ihan mielenkiintoinen, koska tietyllä tavalla tämä sovellus käynnistyy myös koneen yhteydessä, se hyppää meille valmiiksi. Meillä on silloin matalan kynnyksen sovellus, jonka kanssa me pystytään sitä Teams-palvelua käyttämään. Ei mun mielestä ollenkaan huono juttu, että niitä asioita voi jo tehdä suoraan täällä, niitä saadaan sitten tätä kautta tehtyä. Kannattaa siihenkin tutustua, kannattaa sitäkin kokeilla. Eli tosiaan rohkaistaan vahvasti siihen. Käyttäkää, kokeilkaa, miettikää, että millainen se palvelu on, miten tämä mua hyödyttäisi. Ja niin kuin tuossa on sanottu, uutuuksia tulee paljon 365-palvelua, meillä on pilvikiertuetta tulossa, meillä on webinaareja tulossa, tulkaa paikalle, tulkaa kuuntelemaan, nimittäin nämä on niitä juttuja, mitä me teille niissä esitellään, mistä me teille kerrotaan. Me tullaan julkaisemaan täällä
Pilvisaarnaissa Antin kanssa myös tiimeihin liittyviä videoita lisää, niitä on tulossa itse asiassa jonkin verran, mutta samalla käsitellään myös muita ominaisuuksia, annetaan vinkkejä, miten nämä sovellukset pitää organisaatiossa ottaa käyttöön, jotta se sitä liiketoimintaa parhaalla mahdollisella tavalla tukee. Nyt ei muuta kuin kokeilkaa, kattokaa, hankkikaa kokemuksia. Tuotantoon en ehkä ihan vielä laittaisi, odottaisin, että ne muutamat tässäkin mainitut ongelmat korjaantuu, tai ei ehkä ongelmat, ominaisuudet on vielä kesken, niitä rakennetaan, mutta kun ne on kunnossa, niin tulee olemaan äärettömän vahva kokonaisuus. Me odotetaan jännityksellä, pidetään teidät ajan tasalla, kuulette meiltä ensimmäisenä toivottavasti, mitä kaikkea uutta siihen on tulossa. Aivan mahtavaa, tästä on hieno jatkaa. Kiitos.